No niin, siellähän sitä ollaan. Ja tässä alkaa päivät lyhentyä nyt, että huomenna on sitten viimeinen messupäivä. Messupäivä ja sitten lähtee kotti hurruttelemaan huomen illasta tuossa ja eihän siinä mitään. Hyvin on asiakkaat ollut ja kiitos kaikille, ketä on käynyt sinne jutuille ja vielä huomenna kerkiä käyvä ja hakemassa tarve. Kaikki ei uskaltanut tulla jutuille ja sitten jotkut laittoi viestiä, että tai jotkut on laittanut viestiä, että voiko tulla ottamaan niitä yhteiskuvia tai näin, niin totta kai voipi. Ei tarvi erikseen viestiä laittaa, vaan voi tulla suoraan jutulle ja näin, että minä en päivän aikana siinä kerkiä edes viestiä lukkee, että ja näin poispäin. Niin Tauna, kyllähän tuo väsyyttä, että on ollut ihan hyvät messut tähän häslinkiä ja 8 tuntia päivässä sinne seistä ja touhuta, niin kyllä se ihan jaloissa tuntuu, että on saanut seistä ja näin. Mutta minä laitan tähän niin jotta vähän messupätkeä tuossa kuvali sinä venneitä sun muita, niin kaatokkeja siellä tosiaan sitten niin sunnuntaihin asti, että viikonloppuna taas Olli tullut pitämään esityksiä ja Jaakko on nyt siellä, niin siihen asti ja sitten vaihtuu taas Ollisi ja näin, että miehet voi vaihtua, mutta messut jatkuu. Näin poispäin. Mutta ei tässä sen enempää, minä laitan tuohon nyt vielä vähän messulta pätkiä ja näin ja seuraavassa videossa nähdäänkin sitten siellä kotikulumilla. Runnilla ja näin poispäin. Ei kun laitetaan tästä messupätkät pyörimään. Joo, sehän on 5. messupäivä hurahtaa käynti ja siellä on Näppisen Jussi. Näppinen on siellä ja 5. messupäivä ja huomenna on mulla sitten viimeinen keskiviikkona viimeinen messupäivä ja mutta silti täällä meno jatkuu sen jälkeen, että miehet vaihtuu vaan välistä ja että messut jatkuu sinne sunnuntaihin asti sitten, että viikonloppuna varsin, niin täällä on sitten Olli on taas vetämässä perjantaista sunnuntaihin täällä esityksiä ja Jaakko on nyt viikolla, Ojamon Jaakko täällä ja on vierestä ja siellä on tosiaan se Mega Plusasta on niitä hyviä tarjouksia ja siinähän on Mega Plusasta tämä oli kanssa, että tämmönen tarjous, että kalastuskurssinsa kaupan pieleen, jonka arvo on 200 euroa ja Kalle Paavola sitten vettä se, että tämän kurssin ja siellä oppii kyllä sitten varmaan kaikuluottamin käytön ja kaikki pelit ja pensselit. Tieltä löytyy sitten veneitten osasto ja tiellä on venneitä kyllä, niin on kyllä tosi paljon venneitä. Eri kokoista ja näköistä. Siinä on kunnon moottori keskellä, näyttää olevan 400 palikosheva. 25 heppiä, V8. Vesijettejä näyttää siellä oleva. Vesijettiosasto. Siinä on kuule iso vene. Kaksi 300 koneetta. Oh. 5/5. VK Store.fi